Sateenkaariseikkailu, kadonneet pennut. Eräänä kirkkaana ja selkeänä päivänä keltainen koira ja taivaansininen kissa huomasivat ilmoitustaulun, joka oli peitetty kuvilla kadonneista pennuista. Tämä on kamalaa, he huudahtivat, katsoen toisiaan järkyttyneinä. Etsiessään vihjeitä keltainen koira ja taivaansininen kissa juttelivat yläpuolella lentäville linnuille. Pennut ovat pilvellä, viserteli avulias lintu. He kiittivät lintuja päättäväisinä pelastaa taivaalla olevat pennut. Meidän on autettava heitä, julisti taivaansininen kissa. He löysivät kartan, jossa oli sateenkaari ja erilaisia paikkoja. Tämä sateenkaaren polku ohjaa meidät pentujen luo, keltainen koira osoitti tassullaan. Matkatessaan sateenkaarella tie oli liukas ja sumuinen. He hyppivät suurien sadepisaroiden yli ja lioukuivat pehmeiden pilvien alitse. Jatketaan eteenpäin, he kannustivat toisiaan jatkamaan taukoamatta. Lentäessään pilvien läpi keltainen koira ja taivaansininen kissa muuttivat sumuisen ilman jännittäväksi kokemukseksi. Pilvillä luisteleminen on jännittävää. Taivaansininen kissa hihkaisi. He liikkuivat ripeästi kohti pentuja, heidän iloiset äänensä kaikuivat taivaalla. Lopulta he näkivät pennut pilvellä. Nuoret koiranpennut näyttivät peloissaan, mutta vahingoittumattomilta. Älkää pelätkö, me olemme täällä. Keltainen koira ja taivaansininen kissa rauhoittelivat heitä hymyillen lohduttavasti. Huolellisesti he ohjasivat pennut alas pilveltä. He kantoivat joitakin ja toiset seurasivat pomppien ilosta. Nyt olette turvassa, he vakuuttivat heille, ohjaten takaisin turvaan. Kun he olivat päässeet maahan, kaikki olivat juhlatuulella. Ystävät ja sukulaiset taputtivat onnittelut keltaiselle koiralle ja taivaansiniselle kissalle. Pennut osoittivat onnellisuuttaan heiluttamalla innokkaasti häntiään. Palatessaan kotiin keltainen koira ja taivaansininen kissa johdattivat pennut peltojen halki, tuntien väsymyksen tassuissaan. Olemme pian perillä, keltainen koira kannusti heitä, ja kaikkien mielessä oli ajatus levosta. On aika levätä, nauroi keltainen koira ja taivaansininen kissa, katsellen kuinka pennut alkoivat torkkua. He kokoontuivat tiiviisti yhteen, uupuneina mutta tyytyväisinä suuren seikkailunsa jälkeen. Pigle oli erittäin onnellinen leikkiessään lempilätäkössään. Yhtäkkiä hän huomasi, että hänen rakas Piggy-pehmopossunsa oli kadonnut. Onko joku vienyt Piggy? Pigle mietti yllättyneenä. Suurennuslasia pidellen Pigle sanoi päättäväisesti, meidän täytyy löytää henkilö, joka vei Piggyn. Hänen ystävänsä Porky ja Grisa olivat samaa mieltä. Me löydämme Piggyn, he huusivat yhdessä. He aloittivat etsinnät heti, innokkaina ratkaisemaan mysteerin. He etsivät heinäkasojen läpi ja menivät sitten hiljaa vanhaan navettaan. Työkaluvajassa oli suuri sotku. Työkaluja, puutarhavälineitä ja vanhoja ruukkuja oli kaikkialla. Löydämmekö koskaan leluasi? Grisa kysyi huolestuneena. Varastoalueella oli paljon kiivettävää. He kiipesivät tikkaille, laatikoille ja hyllyille. Mutta kaikella kiipeämisellä he eivät löytäneet Piglen lelua. Keittiössä he katsoivat pöydän alle, suurten jauhosäkkien taakse ja kaikkiin kaappeihin. Silti ei lelua. Porsaat alkoivat olla hyvin huolissaan. Mutta sitten suuren vanhan tammen lähellä Pigle yhtäkkiä muisti. Muistan nyt, hän sanoi innoissaan. Hän oli piilottanut Piggyn juurien alle pitääkseen sen turvassa sateisena päivänä. Varovasti Pigle otti Piggyn piilopaikastaan ja halasi sitä tiukasti. Mysteeri ratkaistu, hän huusi iloisesti. Muut porsaat hyppivät ympäriinsä juhlien. Lopulta Pigle oli yksinkertaisesti unohtanut, mihin oli laittanut Piggyn. Mikä hauska ja ihana päivä. Pigle sanoi nauraen.
Kun Pigle oli jälleen Pigin kanssa, hän tunsi olonsa onnelliseksi ja täydelliseksi. Hän leikki, kunnes tuli pimeää ja tähdet ilmestyivät taivaalle. Kun yö saapui tilalle, porsaat nukkuivat tähtien alla. Piglellä oli onnellisia unia rakkaasta lelustaan, Piggystä. 3 pientä porsasta ja heidän junaseikkailunsa. 3 pientä porsasta, Porki, Pigle ja Grisa, kävelivät maaseudulla, kun he löysivät junaseman. Porki sanoi, katsokaa junasema. Mennään katsomaan junia. Grisa vastasi, minua on aina kiinnostanut junan ajaminen. Kokeillaanko? Pigle oli samaa mieltä, tehdään se. Me voimme toimia junankuljettajina tänään. Porsaat menivät junan ohjaamoon ja istuutuivat. He laittoivat konduktöörin hatut päähänsä ja ottivat ohjaimet käsiinsä. Porki huudahti, liikkeelle, kaikki kyytiin. Grisa ilmoitti, soitan kelloa, kuuntele sitä. Pigle lisäsi, ja minä käytän vihellystä, kuule se. Juna alkoi liikkua, kulkea peltojen halki ja ohittaa eläimet, jotka katsoivat vierestä. Porki huudahti, teemme sen. Ajamme junaa. Grisa huomautti, katsokaa, tuolla on lehmiä. Pigle lisäsi, ja tuolla on kanoja. Kun juna pysähtyi asemalle, lapsiryhmä odotti pääsemistä kyytiin. Porsaat auttoivat heitä löytämään paikkansa. Porki ilmoitti, kaikki ovat kyydissä. Seuraava pysäkki tuo jännitystä ja hauskuutta. Grisa neuvoo, muistakaa vilkuttaa ystävillenne, kun ajamme ohi. Pigle kehoitti, ja pitäkää kunnolla kiinni. Tästä tulee jännittävä matka. Juna lähti jälleen liikkeelle, saaden vauhtia. Porsaat olivat sydämestä innoissaan ja ilmaisivat ilonsa äänekkäästi. Porki julisti, tästä tuli todella upea päivä. Grisa jakoi, tämä junamatkamme on ikimuistoinen. Pigle yhtyi, minulle myös, mikä hieno kokemus. 3 pientä lammasta. Olipa kerran 3 pientä lammasta nimeltään Pörrö, Villa ja Baba. Ne asuivat rehevällä vihreällä tilalla hoitajansa kanssa, joka huolehti, että niillä oli aina runsaasti tuoretta ruohoa syötäväksi. Eräänä kirkkaana, lämpimänä päivänä Pörrö, Villa ja Baba päättivät kokea jännittävän seikkailun. Ne kiipesivät aidan yli ja lähtivät tutkimaan suurta aluetta tilansa ulkopuolella. Vaeltellessaan ne löysivät suuren lammikon. Pörrö epäröi lähestyä vettä, mutta Villa ja Baba olivat uteliaita lammikon asukkaista. Ne taivuttelivat Pörrön mukaansa ja saavuttuaan lähemmäksi ne huomasivat lammikon vilisevän värikkäitä kaloja. Ne nauttivat kalojen tarkkailusta liukumassa vedessä. Myöhemmin ne kompastuivat niitylle, joka oli täynnä villejä kukkia. Pörrö, Villa ja Baba olivat ihastuneita kukkien voimakkaista väreistä ja huumaavasta tuoksusta. Ne juoksentelivat ja leikkivät kukkien keskellä, nauttien ihanasta maisemasta. Kun päivä vaihtui iltaan, 3 pientä lammasta tajusivat, että oli aika palata takaisin tilalle. Ne olivat väsyneitä ja niiden Villa oli hieman likainen, mutta ne olivat onnellisia päivän tutkimusretkestään. Saapuessaan takaisin tilalle niiden hoitaja oli helpottunut ja iloinen löytäessään ne ehinä. Tästä kokemuksesta Pörrö, Villa ja Baba ymmärsivät, että uusien kokemusten etsiminen oli paitsi hauskaa myös merkittävä tapa oppia ympäristöstään. Kauan sitten, maailmassa, joka oli peitetty kirkkaalla valkoisella lumella, oli 3 pientä possua nimeltään Pikkupossu, Porkkana ja Grisa. Katso kaikkea tätä lunta, huusi Pikkupossu. 3 possua nautti leikkimisestä lumessa. Metsä oli peitetty paksulla lumikerroksella. Joulu oli jo ovella ja possut olivat täynnä jännitystä. Possut hyppivät ja leikkivät iloisesti lumessa, odottaen innokkaasti joulua isoäidin luona. Voi ei!
Auto on lumen alla, sanoi Grisa. Miten pääsemme nyt isoäidin luo? Emme saa missata joulua isoäidin luona, totesi Grisa. Possut olivat huolissaan, mutta keksivät nopeasti uuden idean. Kävelemme lumotun metsän läpi. Se on jännittävä matka. Pian possut saapuivat metsään, jonka puut näyttivät karkkikeppeiltä, ja he söivät karkkikeppejä kunnes olivat täynnä. Karkkikeppien syöminen teki heidät janoisiksi. He olivat innoissaan löytäessään joen, joka oli tehty kuumasta suklaasta vaahtokarkkeja kelluen siinä. Grisa näytti huolestuneelta. Miten me voimme ylittää joen, hän kysyi. Pikkupossu ei osaa uida. Juuri silloin taikakeiju ilmestyi hänen siipiensä kimaltellessa. Olette melkein perillä, sanoi Keiju ja ripotteli taikapölyä possuille. Ihanaa. Leijumme ilmassa, huudahti Porkkana heidän noustessaan maasta. Lenämme pilvien yläpuolella, sanoi Porkkana iloisesti. Tämä on niin jännittävää. Kun heidän lentonsa päättyi, Grisa osoitti eteenpäin. Katso, hän huusi. Siellä on isoäidin lämmin talo. He tunsivat olonsa onnelliseksi ja helpottuneeksi saavuttuaan isoäidin talolle. Isoäiti oli ulkona toivottamassa heidät hymyillen tervetulleeksi. Talon sisällä oli lämmin ja kutsuva. Possut olivat ihastuneita joululahjoista ja kauniisti koristellusta puusta. Sitten joulupukki astui sisään kovaäänisesti, ho-o-ho-o-ho. Possut kerääntyivät joulupukin ympärille kuullakseen tarinoita. Kun he asettuivat nukkumaan, Porkkana kuiskasi, tämä oli paras seikkailu.